No niin. Tervetuloa niin tähän kohtaan, niin näin. Siihen kohtaan. Joo. Mitä sä näet sua? Joo, mie näen tuossa. Nyt on liikaa hoppuja. Mitä? Menee tuolla. Döpner karkkaa vasemmalle. Sampsa on tuolla eessä päin suoraan. Meidän kannattaisi ottaa Sampsa kiinni, koska se ei voi ampua kuin yhden kudin kerrallaan. Jätetään Döpner huomiota ja lähdetään tänne oikealle. No Iiro pitää vahtia Döpnerin varalta. Siellä! Döpner tullaa vasemmalta. Tuolta tuli jatkuu. Petja, minun pitää mennä tänne äkkiä ottamaan Döpner vastaan. Tuolla! Kummun päällä vasemmalla! Tuolla on Döpner! Döpner ryhmittyy meidän taakse! Näkyykö Sampsa missä? Kyllä mennä. Äkkiä toiselle puolelle! Vittua! Liikkaa hoppia taas. Vittu. Asu! Sampsa ampu minuun. Meikä palautuu tuonne pisteelle. Ei saa ampua.